jos käy flaksi, ota taksi. Sääntö 3, aina polje. Hyppää selkään niinku hevonen, siinä sääntö 4. Kyllä iso mieskin itkee, vaikka olis kuinka helvetin sitkee. Mut suomalaisen miehen kyyneleet huhtoutuuko sulla, sano mun sanoneen. Hei, kyllähän se sattuu, kun vaimo panee hyvän päivän tuttuu. Se ottaa pumppun ja vetää naaman muttuun.